Hi guys! Tervetuloa uuden videon pariin! Tällä kertaa me maistellaan herkkuja Thaimaan 7-Elevenistä, joten luvassa on paljon kaikenlaisia. Me käytiin meidän tuossa lähi 7-Elevenissä ja me otettiin sieltä kaikki semmoset tunnetut 7-Eleven tuotteet ja sitten sellaisia, mitä me ei ollut maistettu ennen, joten we'll see what happens. Aloitetaan näistä mitä ne lämmitti meille, eli otetaan vaikka ensin suolaset. Täällä on tämmönen toast ja ne lämmitti tän tosiaan ja tää näyttää niinku vähän semmoiselta croissantilta. Täällä sisässä on tällaista niinku spinach pinaattijuusto juttu. Joo, eli siis toast with cheese and spinach. Mä vihaan sulatettua juustoa. No ihan sama, maista siitä. Ei ole paljon asioita, mitä mä en tässä maailmassa syö, mutta sulatettu juusto on yksi niistä, joten I'm scared, mutta mä maistan ihan kaikkea silti, joten cheers! Mä sanon mun mielipiteen sen jälkeen, kun sä oot maistanut. Tää oli worse than I thought. Siellä on siis kaikenlaisia makuja, mutta me otettiin sellainen, missä ei ole lihaa. Niin niilläkin pääsee maistamaan. Mutta MP tästä on... Tää maistuu vähän siltä, että täällä olisi jotain pinaattikeittoa tuon välissä jotenkin. Mutta mä tykkään tuorejuustosta ja sit ehkä tästä tulee vähän semmonen tuorejuusto fiilis myös. No joo, se oli enemmän tuorejuusto kuin sulatettu juusto. Joo. Mutta mä en tiedä, toi maistuu vähän sellaiselta niinku lihapasteijaltakin tavallaan. Ja mä vihaan niitä myös. Okay. Tää ulkokuori, joo. Ei, anteeksi tää dramaattinen reaktio, mutta oi. Ei. Mutta ainakin maistoi. Nää on oikeesti käteviä silleen, jos ottaa vaikka matkalle mukaan ja lämmittää siellä, niin niillä on monta eri vaihtoehtoa. Okei. Reitataan jokainen näistä sitten 0/10. Tälle mä antaisin arvosanaksi ehkä 3/10. Eli ei ollut mikään favorite. What? Mä luulin, että sä tykkäät siitä. Ei se ole mikään favorite mun mielestä. Tuo oli vähän erikoinen, mutta kyllä se menee. Mä annan tälle arvosanaksi 1/10. Oho. No yksi siitä, koska se tuorejuusto oli niinku ihan ok. Well, mutta mitään ei heitä hukkaan, mä syön tän kohta. Jep. Mulla on muuten naamassa Tossa vähän. sun naamassa. Seuraavaksi meillä on tämmöinen probioottjuoma. Mä en tiedä, onks tää maito? Mikä tää on? Tää on juotava jogurtti, I guess. Mut joo. Auttaa varmaan vatsan toimintaa. Fermented milk, lactose free. Ihme, koska täällä ei ole mikään oikein lactose free. Onks tää pelkkää maitoa? Näillähän on kaikki niinku mansikkamaitoa, banaanimaitoa, suklaamaitoa. Onks tää niinku ihan maitoa? Mä en siis juo maitoa ikinä. Mä en itse asiassa tiedä, otinko mä väärän. Well, eikö probiotic? Joo. I don't know. No ei tää kyllä maidolle. Ihan niinku sellaiselle, tiettekö, suomalaiselle maidolle. Ei. No vähän makee, mutta täällä on kyllä kaikki vähän. What? Why this low-key good though? Mitä ihmettä? Mä en todellakaan odottanut tätä. Siis rehellisesti mua pelotti. Siis mitä ihmettä? Tää on niinku, miten tää kuvailee? Se niinku tosi niinku oikeastaan semmonen sour maku. Ja siis ja ei kuitenkaan mitenkään jogurttimainen kuin tai silleen kun vaikka joku juotava jogurtti Suomessa, niin ei se maistu tältä. Ei niin, tää on hyvä. Tää on vähän niinku jopa mehumainen koostumus. Joo.
Tosi erikoinen. Ja toi maku, mä en tiedä mikä hedelmä toi on. Joo. Siis en todellakaan tiedä. Onko se joku meloni? Mä en oikein saa kiinni, että mikä toi on toi. Tää on hyvä. Hyvä, Mut oikeesti, what? Nostaisitko tätä uusiksi? Joo, mä ostaisin uusiksi. Mä en ostaisi. Kun mä en tiedä missä tilanteessa mä joisin tätä, tiedätkö? Koska mä oon ottanut niitä ihan normijugurtteja ja se on vähän hassle aina. Niin tää on paljon helpompi. Sä voit vaan ottaa tää ja tää on hyvää. Ja juoda, ei tarvi mitään lusikoita tai muita. Eli minkä arvosanan antaisit tälle? Mä antaisin jopa 8/10. Mun mielestä se oli oikeesti aika hyvä. Ja varmasti tuun ostamaan vielä. Mä sanon, että 7/10. Koska tää on ihan hyvä, mutta mä en kyllä ikinä ostaisi. Mä en keksi mitään tilannetta, milloin mä ostaisin tätä. Nyt on tässä probiootteja ja varmaan sokeriakin. No, who cares even? Se oli hyvä. On to the next one. Eli sitten meillä on tämmönen legendaarinen 7-Elevenin laava suklaakakku. Tai mudcake, mikä onkaan. Tän voi pyytää lämmitettynä ja me pyydettiin, joten katsotaan. Me ollaan siis maistettu tätä ennenkin, mutta maistetaan nyt vielä. Ja jotkut suositteli, että jätskin kanssa. Niin tän näköinen. Onhan se aika muista. Okei, kattokaa. Oh yeah. Mulleko aika? Joo. Joo. Mä en ekalla kerralla ehkä ollut tän niin kova fani. Ja mä olin vähän silleen what's the hype about, mutta kyllä on oikeesti aika hyvää, mutta ei oo parempaa kuin Pirkan mudcake pakasteista. Joo. Se on Pirkan niinku- mutakakku on kyllä way better than this. Tässä on ehkä niinku tumma suklaa tulee tosi vahvasti läpi tässä. Ja toi on I don't like tosi, it. siis olisi toi mun mielestä tosi jauhosta. Se on vaikea selittää. Se on tosi niinku täyteläistä huonolla tavalla. Tai silleen niinku... Se tuntuu, että sä söit sellaisen niinku lusikallisen kaakaojauhoa. No joo, vähän. Mut siis onhan tää parempaa kuin esim. Joissain niinku ravintoloissa täällä saa. Niin tää on niinku silleen koostumukseltaan sellainen, mitä mä niinku, mistä mä tykkäisin. Niinku tällainen taikinamainen. Koska taikina on paras osa kakkua. Niin jo, honestly. Minkä arvosanan sä antaisit tolle? Kyllä se paranee ensimmäisen kerran jälkeen, kun sitä kokeilee, niin mä sanoisin, että 7/10. Ei oo paras, mutta ihan hyvä. Ja mä tykkään tuosta koostumuksesta. Se on kiva. Mä antaisin ehkä 4/10. En ostaisi enää ikinä. Oikeesti. Ja anteeksi, siis ne, jotka on maistanut laavakeikkiä ja haippaa sitä, niin sori. Mutta niinku oikeesti 4/10 ja tää on mun viimeinen vastaus. Tää on vaan niinku... Ei, kyllä mä heti kun mä tuun Suomeen, mä menen heti viikon sisään ostaan mutakakun Pirkan. Se on vaan niinku best. Seuraavaksi meillä on tällainen Green Apple vitamiinijuoma. Ja näitä vitamiinijuomia on siis paljon tuolla 7-Elevenissä, mutta en oo tätä ainakaan maistanut ennen. Tää on ehkä tämmönen niinku vesimäinen, et siinä ei mitään väriä tai muuta. Useimmissa juomissa täällä ei oo happoja. Esim. Niinku Red Bulli, sen saa silleen, että ei oo happoja. Maistuu joltain tutulta juomalta. Maistuu Tripin omena. Niin, joku suomalainen, vähän ehkä jopa smurfilimu ilman hiilihappoja. Eli tällaiseksi niinku vitamiiniterveysjuomaksi tää on aika makeeta. On, ja sitten tää omena ei oo niinku semmonen
aito omena, vaan se on semmonen esanssiomena. Mut ei tää paha oo. No ei, siis ihan hyvä. Mä aina mietin, että onko näissä niin kuinka paljon mitään vitamiineja oikeesti. Mutta... Who knows. Mut oikeesti kauhean jano tulee aina ton rating tälle. Mä sanoisin, että 6/10. Oho. En mä tätäkään ostais uudestaan. Mä ostaisin ehkä ihan normivettä, mutta ei tää oikeastaan pahaa oo. Mun mielestä oli vähän lame. Lame! Tässä oli aika paljon makua. Tai makeutta. En mä tiedä. Mä mieluummin ostan veden sitten. No niin, no sekin on vähän. Ehkä 2/10. Oh. Juu. Look at this! Siis tää on Sweet potato strip. What? Sweet potato strips. Mä otin tän sellaisesta niin kuin, tiettäkö, kuivattu mango, kuivattu banaani type of hyllystä. Joten mä en tiedä, pitäisikö tän olla niin kuin joku tällainen herkku? Vai onko se sellainen, että sä ostat kanaviipaleen ja laitat tän sit lautaselle kylkeen? Mä en tiedä. Joten we'll see. Mua jännittää tää. Mua oikeesti jännittää. What? Miksi on läpinäky? Tällaista varten nämä maisteluvideot on. Uutuuksia varten. Uutuus. Loki. Tää tuoksuu vähän joltain limpulta. Joo. Okei, otetaan Ei mitenkään kunnon kauhean haukku. hyvältä. Mä pelottaa. Mä en ikinä ostais tätä niinku silleen ite. Mä en nyt oikein tiedä Oo. mitä mieltä mä oon tästä. Tää on aika mautonta, No ei, tää on... mut samalla se maistuu niinku bataatilta. Mutta tää tuntuu jotenkin väärältä. Joo, tää on niinku... Tuo oli bataattijellyä. Tai silleen mitä? Ja mä rakastan bataattia, mutta mä en halua pilata bataattia nyt tällä kokemuksella. Mä en oo mikään bataattifani. Ehkä niinku bataattiranskalaiset menee, mutta... Sanotaanko tää tuntuu väärältä nyt vaan jostain syystä? Mä en tiedä. Joo. Niinku tuntuu, että se on niinku vanhaa bataattia. Ja mä en niinku tiedä, että millaisessa tilanteessa tätä syödään. Että onko tää niinku joku eväs, matkaeväs vai... Mut kaikkea pitää kokeilla. Mut mun mielestä tää on jopa parempaa kuin se sandwich. Oho. No Milja saa sitten syödä. Minkä arvosanan annat? 0/10. Ei, mä en pysty edes haistamaan sitä enää. Ei. Mut Ei siis kuka... lähtenyt. Entä sulla? Mä annan 3/10. Seuraavaksi mukaan tarttui tämmöiset Skittles Gummies. Ja mä en tiedä, kun meillä on niin pitkä aikaa ollut Suomessa, että onko näitä siellä. Mutta en ole ainakaan viimeksi nähnyt näitä. Ja nämä oli tarjouksessa, niin lähti mukaan. Jotenkas testataanpa sitten. Joo. Mut Täällä Lokihan on montaa gummies voi makua. olla hyvä. Onko sun hyvä? Ja sitten No. täällä on... Hei, tää on yogurt flavor. Okei. Okei, ota se tosta. Cheers. Cheers. Ai niin Söpöjä. tältä nää näyttää. Tosi söpöjä. No. Eikö lähe? Mulla ei yleensä nimittäin mitkään hedelmäkarkit lähe, mutta en mä tiedä, tää on hyvä. Mitähän tää muistuttaa tää koostumus? Ehkä vähän sitä kettukarkkia. Mä en tykkää mistään marmelaadijutuista ja Mä eri maku. mä koitan vihreätä. Voi mäkin halua. Mä luulin, että tässä sisällä on jotain jogurttia.
Mä en vaan tykkää jellystä. Kun on ASMR. Toi vihreä itse asiassa maistuu joltain samalta niin kuin Suomessa on joku karkki, mikä maistuu vähän tolta. Tyyli jossain niissä. En minä edes muista enää niiden nimeä. Mut yksi juttu mikä täällä kanssa on, että nää niinku annoskoot on todella pieniä. Että tää on varmaan silleen isoimmasta päästä mitä tuolta löytyy. Mut siis täällä ei ollut kaikkia makuja musta tuntuu. Näiden maut on Oi mango. strawberry jogurtti, eli mansikkajogurtti, sitten täällä on pelkkä jogurtti, persikkajogurtti, sitruunajogurtti ja sitten mangojogurtti. Toi pelkkä jogurtti flavor kyllä on kiinnostava, mutta mä en tosiaan tiedä mikä se näistä on, koska nämä kaikki on niinku saman värisiä. Jep. Damn. Onks nää kaikki mango flavor? Maybe. Arvostelu tälle. En mä tiedä, ostaisinko mä uudestaan, mutta mä tykkään makeista jutuista, niin 8/10 ehkä. Joo. Mä sanon, että 4/10. Outoa, että Miljo on yleensä se, joka on niinku silleen enemmän karkki makeen perään ja nyt sä vaan niinku arvostelet nää ihan huonosti. Mutta kun mä en tykkää jellystä, okei? Jelly on mun ainoa niinku no. Honestly, I don't even know what this is. Ja miksi tää on pakattu näin? Tässä lukee gummy perry. Täällä on enemmän ilmaa kuin karkkia. Näköjään. I'm excited ja mulla on hopes up, koska mä tykkään Tuoksuu ainakin. Onks tää niinku raspberry vadelma? En tässä on Vai? mansikan kuva. Enemmän semmonen raspberry Cheers. Ai niin, tältä nää näyttää. Onko sun maku? Mä luulin, että on, Niin. mutta ei. Mä taas tykkään tästäkin. Ja mä tykkään, kun tässä ulkopuolella on tämmösiä pieniä No, ne on sokereita. hyviä. Ne on hyviä. Mutta onks tää enemmän, tääkin on vähän jellymäinen? Tän koostumus on ihan hyvä. Mutta tää maku on jotenkin... En välitä. Jos tais vaikka vadelma tai ihan mikä vaan muu kuin mansikka, niin tää voisi olla ehkä jees. Mä tykkään mansikasta. Ja vadelmasta. Oikeesti tällaisen nyt tässä syö. Sitten tulee mieleen ne, niin kuin jostain semmoista masiinasta sai niitä purkkaa, semmosia palleja. Niin tulee mieleen niin kuin siitä joku maku näistä. Maistuuko tää vähän niinku sellaiselta chupa chups mansikka? No, joo. Mä sanoin, että noi on 5/10. Joo, kyllä mäkin annan ehkä joku 6/10. Ei voita Skitlessia kuitenkaan. Ai noita mitä me maistettiin. Niin. Ei kun voittiko? Ei. En mä edes muista enää. Tadaa! Nyt mä kyseenalaistan meidän ostoksia, koska miksi me testataan herne-sipsejä? Mä oon excited about this one. Onks näissä herneitä sisällä? Koska ihan kuin tää kuva. Tai sit ne on niinku tehty noista herneiden kuorista. Mä en todellakaan tiedä. What is up with this product? Tää näytti niin erikoiselta, että oli pakko ottaa ja tosiaan herneet on pesty. No. Miksi tää se ihan joltain pierulta? Tää se jossain kalaruualta oikeesti. Niin. Tältä näyttää. Kyllähän tää näyttää vähän semmoiselta herneen... Mikä lie? Cheers. Katsotaan, onko täällä palloja sisällä. Ei oo.
Tää maistuu ihan hernekeitolta. Häh? Ihan hernekeitolta. Mulle tulee taas semmonen tuore herne mieleen. Mut wait slowki Ihan kyllä. sika hyvää. Siis oikeesti. Oikeesti tulee mieleen niinku ne kesät, että haetaan herneitä siitä kaupan eestä ja... Oi ihanaa. Siis mulle tulee mieleen tästä vain hernekeitto. Mulle tämä maistuu ihan hernekeitolta. No mä en oo hernekeitto-fani, niin ehkä Mä rakastan hernekeittoa. mä en halua et tietää sitä. Hernekeitto, missä on sitä niinku lihaa ja sitten sinappia. Tämä maistuu ihan siltä, mutta vaan sipsin muodossa. Älä. Mulla menee maku. Tää oli yllättävän hyvä. Siis oikeesti. Nämä mausteet on tässä on point. Oh. Ja tää rapeus. Tää on ehkä vähän semmonen niinku juustonaksumainen. Oikeesti. Sign me in. Älkää nukkuko tän tuotteen yli, vaan menkää heti ostaa. Tilatkaa internetistä tätä teidän kotiin. Don't walk but fly to 7-Eleven. Literally. kuinka Mahtava söpö. tuote. Kuinka söpö tää pussi muutenkin? Mahtava tuote. Oikeesti. Ja tää erottuu sieltä hyllyltä, koska tää oli niinku vihreä ja kaikki muut oli jotain punaisia ja keltaisia. Niin Ja toi on niin söpökin. Joo. Arvosanaksi antaisin ehkä jopa 9/10. Oikeesti tosi hyvä. Ja niinku semmoset perussipsit, niin ne on niinku niin nähty, niin kiva kokeilla jotain muuta. En oo ikinä nähnyt vastaavaa. En mäkään. 9/10. Joo. Jatkoon menee. Oikeesti mä ostan näitä uudelleen. Harmi kun me lähdetään kohta Thaimaasta. Niin. Vasta Discovery, ei keretä niinku syömään näitä joku 100 pussia vielä viikon aikana. Vai keretäänkö? Joo, meillä meni vähän hulluksi siellä kaupassa. Me ostettiin vielä tällaisia herkkuja. Chupa Chups Belt. Blink, blink. Tämmönen sour... Remmi. Remmi. Tanko. Mikä lie? Tän tyylisiä ehkä vähän saisi jostain markkinoilta niitä jotain lakuja. Mutta nää on nyt enemmän niinku karkkeja aikas. Oh yeah. Hyvä tuoksu. Hamoja. Ja. Tällaisia karkkeja mä rakastan. I love this. Siis jos irtokarkeista sais näitä, tai varmaan saakin jotain samantapaisia. No ne on kovia ja semmosia. Niin no joo, tää on Ne tosi on pehmeä, pehmeä. joo. Ja tosi tuore. Mm. Tykkään näistä sourkarkeista. Joo. Toi oli silleen niinku hyvä. Tosi hyvä. Ja mä en tiedä, mikä toi maku sitten sulle? Toi oli vaan niinku sour. Arvosana tälle 10/10, koska en oo maistanut vastaavaa. Ja onko Chupa Chupsilla edes mitään muuta kuin tikkareita yleensä? En tiedä. No noin. Ja tuoreudesta pointsit. Tai en mä tiedä, onko se tuoreus vai mikä se on, semmonen niinku joustavuus. No vaikuttaa tuoreelta. Ja se, että se on tosi hyvä niinku balanssi se sour. Ihan niinku mä olisin joku professional karkkiarvostelija nyt, mutta after this ehkä vaan. Mä sanon 9/10. Miksi? No koska mikään ei biittaa niitä karkkeja kuin mitä Suomessa on. Kiva kun katsotte videon ja palataan ensi videossa. Me yritetään saada täältä jotain materiaalia, mutta oli kiva nyt tehdä tää, koska on aina halunnut silleen, tai me ollaan aina ollut silleen, että joo, pitäisi tehdä joku maisteluvideo täällä. Niin nyt me saatiin tää tehtyä, mikä on kiva. Ja meiltä pyydettiin jo Norjassa
maisteluvideo. Miksi me muuten tehtiin? Valitettavasti me ei tehty, en mä tiedä. Voi vitsi. Damn. Mutta nyt on Thailand maisteluvideo. Kiitos kun katsoitte videon. Kiitos! Bye Bye guys!